Jaha, ilta. Tai päivä, tai huomenta, tai mitä vaan itse kellekki. Tallissa tulin tässä pyörähtämään. Tai itse asiassa rillikatosta tuossa vähän raikkailin, niin löysin yhden jutun sieltä. Niin. Jos kahtos sitä ja kahtos pitäisikö sitä kokeilla joku päivä pitkästä aikaa. Niin vekootin. Eli tämmönenhän sieltä löytyy. Tämä on vanha kampe, varmaan 15 vuotta vanha. Tämmönen salakkumalli rilli. Krameeri. Eikä tuli mersu perkele. Suottaa mersu tämä oikeastaan. Saman värinen niihin tuo on kuin tuo minun mersu. Samalla lailla ruostuu. Jalat siinä on jumittuna paikalla, niitä ei oo irti ennen. Tämmönen hököhtys. Pannaanpas kassaan kokkesta, osaanko minä edes kasata ennen tätä. Tämä nyt on ollut varmaan, kuinka kauan liekkä paketissa ollut tuossa. Tällä jäässä, tai nipussa, tai mikä tuo. Mitenkään tämä tuli? Tuohonkaan ne käkkärät laitetaan. Tuossa suppilo, tuo kaasusuppilo. Mehiläisiä. Mitenköhän tämä tuli? Kuka tämä muistaa? Perke. No on tuona. Tuota mä en näe. Voisko olla? Kuvuuko se mitään? Lieninkö pahasti itse eessä tässä? Mitenkä tämä? Mikä se tuo kulma? Tulloonko sen? Niin. Mikään sä arvat? Tuossa joku 100 vuotta vanha valien.
onko se nyt oikein? Tuo tullaan sitten tuota... Tuo. Tuohon kaasu. Se joku ketkottaa nyt vähän kummallista. No ei mene. Jalat vähän retuulaa, kun se on noin. Nalaakissa no. Mitä ei se ole kirittyä eikä löysättyä. No, se tuli. Tuolla sopsi jää, ettei minnekään korkeavalle halua. Käkkärä sellainen. Voi se nyt, ei. Ketkö? Mä oon tuota niinku yläpuolelta. Yläpuolelta paistaa tämä. Tämä riippuu. Ei rasva tuonne liekkeihin joudu tässä maassa. Joo, näin se taistuu. Tuo on jotain niin renkottaa. On tuon. Noin se. Tämähän olisi kätevä, jos... Retkelle lähtis aina. Vai enpä minä hyvin on retkuilu. Tällä voisi joku päivä makkarat rillata vaikka. Ennen talvipakkasi. Tällähän pystyy vaikka tällä aatotallissa paistamaan. Tuo jalka kyllä lähtö irti. Vähän paskane on. Ei pahempi. Tuota jos vähän... Teräsharjalla pyyhkäs. Joo. Pitää tällä joku päivä makkarat meidän paastilla. Ketkottaa jotain niin vähän. Mikä tässä ketkottaa? Joku siinä vähän ketkottaa. Tällähän voi vaikka potut keittää, kahvit keittää. Onko tämä vähän näitä karavanareita, vehkeitä vai mikä tämä? En tiedä. Kramer. Ne ottuu kohta tuota ruostekorjaaksi. Ruostekorjaaksi, tuolta on mätinetty. Saraa noita rasvasin, kun olivat jumissa ne. Perkele, kun räkää irti. Joo, pitää makkarata hommata ja paistamaan ja makkarat. Vaipa siinä. Hyvää perjantai-iltoa vaan itse kullekin. Palaa tähän asiaan.